oot sä itse keksinyt? Niin. Just Jostain mä oon kyllä. Hän teki. Aha, tää laitetaan nyt vokkiin. Joo, siis mä en tiedä mistä pannakotta, jostain netistä kanssa on kaiveltu, mutta tänne laitetaan tonne. Tää ei oo mitään helppoa. Sitten se, että se minkä mä aamulla tuossa kuorisin, niin se oli ollut pari päivää siinä pöydällä, niin se oli kuivunut, niin tää meni tosi helposti poikki. Eli se on helpompi tämmöisenä tuoreena kuoria. Kuoritaanko toinen? Ei. Tää riittää. Tätä ei tarvitse paljon. Mutta harvoin näkee kasvua. Mä en missään nähnyt tätä. Joo, ja itse asiassa joka miehen oikeus ei oikeuta tämän keräämistä. Aivan. Juuria ei saa kerätä, eikä myöskään sammalia ja kälää. Eikä näitä kuusenkerkkiä. Niin. Ilman Mutta maanmistajan lupaa. mutta mä otin nämä ilman lupaa. Nyt meni